Tervetuloa seuraaviin seikkailuihin. Kohta lähtee Nuts Ylläspallas 100-mailisen juoksu, mutta tää ei ole se seikkailu, minkä te pääsette tänään näkemään. Näin on matkaan päästy ja tämän päivän seikkailu on tosiaan semmonen, että mä menen 66 kilsaa Pallakselle ja haen sieltä faijan mukaan. Ja Jussi lähtee siis ensimmäiselle 100 kilsan reitille. Se on ihan huikea homma. 67 V, 100 kilsan lähtöviivalla. Ei ole monesta samaa. Ja mies on enemmän peloissaan kuin jännittynyt. Ja viime päivät se on ollut aika hermostunut sen takia. Niin katsotaan minkälainen reissu tulee. Miten tää matka menee. Mitä kommelluksia ehtii sattuun. Koska me taistellaan reittiä ja kelloa vastaan. Ja hei, kiitos tässä vaiheessa jo kaikille teille, jotka tunnistitte, jäitte juttelemaan ja kerroitte tarinoita. Opin muun muassa paljon miesten eturauhassyövästä ja sen hoitomuodoista. Jos ei ollut vielä ajankohtainen aihe itselle, niin nyt se rupesi tuntua ajankohtaiselta perehtyä siihenkin. Mutta myös teille muille kiitoksia, kun annoitte palautetta ja joku erehtyi jopa kehumaankin videoita. Kiitos paljon koko sydämestä. Pyhäkerran huipulla tuulee. Ei oo hyttysi. Ja toi Kopakkala Ollihan neuvoo, että kannattaa juosta aina alussa, kun lopussa ei voi. Se on viksu mies. Vielä taipuu. Ei ole mikään itsestäänselvyys enää sitten 30 kilsan päästä. Kiitoksia. Ja taas. Tää ei Lumikerran huippu. Onhan nätti. Kohta tullaan tuohon Taivaskerron satulaan. Elikkä siitä on enää, olisiko 4 kilsaa alamäkeä Pallaksen huoltoon. Kello on kohta 10:09. Eli siihen kello 23 starttiin on hyvin aikaa. Kerkiin syödä, vaikka kuivat vaatteet ja hetken aikaa huilata ennen kuin taas mennään. On se ihmeellistä. No niin, miltä tuntuu? no nyt on kyllä kylmä. Jännittää. Mullakin vähän kädet tärisee. Hermostuttaa. Jännittää vai pelottaa vai molempia? Sekä että hermostuttaa. Ei oikein tiedä mihin on tullut luvattua lähteä. Maltoiko ottaa päivä iisisti vai? Kyllä, kyllä. Paljon oli askelia ennen kuin lähdetään matkaan. No nyt tässä on 4200, mutta Ei ihan siihen 2000 tavoitteeseen päästä. ei millään. Se teki automatkat, teki paljon askelia. Mutta kyllä mä 2 tuntia olin selälläni. Se on hyvä, se on hyvä. Nyt on pitkä reissu edessä. Niin no. Mikäs se tavoite on? Jaa, 2 tapaa päästä maaliin. Joko bussilla tai kävellä. Ei, kyllä me maaliin mennään kävelle, mutta mielellään aikarajassa. Aikarajaa. No, haave on hämärä, semmonen 23, mutta tyytyväinen on 24. Niin, kaikki kelpaa. Kyllä.
Kyllä ei ole semmoista tiukkaa. Täällä on niin paljon nyt uusia satasen menijöitä. Bussissakin kaikki, kenen kanssa juttelin, niin oli uusia. Että Joo. täällä on nyt noviisit matkalla. Upeilla poluilla nämä miehet, nämä naiset ovat tulleet tänne haastamaan itseään. Puoli minuuttia starttiin. Oliko huolia murheita? Ei, hyvä. Yeah. And still so stupid. Come here. Still strong. Päätkö kotolta viimeisiä ohjeita reissuun? Eipä juuri. Jaano, pidä itsestäsi huolta. Onko siitä tietokoneelle taustakuvaa? Joo. Ei ne sanonut mitään, ne vähän katteli ja pyöritti päätä. Toisaalta ne on tottunut, että tulee mitään älyttömämpiä tiedotteita. Joo, eli taktiikkana on näihin alamäkiinkin ottaa vähän lepotaukoja reisille, että polvet kestää. Juu. Eli mitäs huollossa tehdään? Jaa. Täytyy katsoa, onko pajamaja asiaa vai täytetäänkö vaan lötköt ja vähän sipsiä ja sitten mentiin. Joo. Ei mitään pitkää breikkiä tehdä. Voisit mennä vaan. Ei se pitää löytyä juttukaveri. Niin, mä huomasin, että se oli kiinnostunut viime. Oli katsellut videoita ja kyseli lisää ja toivo lisää analyyttisiä videoita. Oh. No, mitä odotuksia matkalle Rauhalaan? Kun nyt selviää sinne. Eikä olisi paljon hyttysiä. Ja nyt ollaan täällä pusikkopätkällä ja matkan teko on sitten sauvakävelyä täällä juurien seassa. Sanohan nyt ihan kotiyleisölle, että mikä sai lähteen 100 kilsan reissuun. No, onhan se nyt kerran kokeiltava, miltä se tuntuu se eteneminen siinä. Niin, koko vuorokauden mittainen eteneminen. Niin, että kuinka pitkälle pystyy etenemään. Se on jo mielenkiintoinen asia, että mitä tapahtuu sitten, kun ei enää jaksa. Niin, Meillä on siis suunnitelman mukaisesti nyt 2 tunnin puskuri katoffiin. Ja nyt koitetaan kiiruhtaa täällä kivikossa ja juurakossa sillä, että se 2 tunnin puskuri säilyisi. Mutta se on tavallaan se meitin pelivara koko loppumatkalle ja se koitettaisiin pitää tuonne Mustakeron kämpälle. Niin on tässä joku 12 kilsaa ja sieltä saadaan seuraava väliaikapiste. Ja nähdään, että pysytäänkö suunnitelmassa vai lipsuuko johonkin suuntaan. Suunnitelma on erinomainen, itse tehty. Mutta katsotaan, miten miehet pystyy toteuttamaan sen. Eikö ole ihan maineensa veronen tää pätkä? kyllä. Ei valehdellut yhtään, kun sanoin, että tää on ihan perseestä. Joo, ei kyllä tää. Kiitos. Eikö vähän ohitella, onko ylillä kohdilla, ei joka paikassa. Kiitos paljon. Joo. Kiitoksia. Ollaan Koivakeron päällä ja kello on noin 4.20 ja äskeisellä legillä hävittiin 9 minuuttia tuohon meidän tavoiteaikaan nähden, mutta vielähän meillä on hyvä puskuri olemassa, että seuraavaksi laskeudumme alas kohti suota ja sitten meille selviää, että paljonko me kastutaan tällä reissulla. Älä huoli, se ei ollut ainoa suo.
Sinne vaan. Ja oliks tää se pitkospuun merkki nyt? Kyllä. Kiitos paljon. Oli niin huonot jutut, että päästiin heti ohi. Joo, me kannattaa loppumatkat vaan huonotaan tätä juttua. Tullaan kohta Rauhalan huoltoon, ei ole enää kuin 700 metriä. Niin mitäs mieltä olit tosta Pallas Rauhala välistä? Se on kyllä todella tekninen, haastava, vaikea ja aivan paska. Niin, sitä on niinku vaikea kuvailla muuten kuin. Kyllä, siis ennemmin mä menen 2 kertaa Rukan 55 kuin tuo. Jätti lähtemättömän vaikutuksen. Kyllä sen muistaa ikuna, että siitä on rämmitty läpi. Mutta täältä vielä mennään, vielä ollaan pelissä mukana. Kyllä, ja Rauhalaan tullaan koko lailla aikataulussa taas. Ja mikä se meidän huoltosuunnitelma oli nyt? 2 lötköä, pikkasen suolaa lisäksi sinne, urheilujuomia, kenkien kiristys, nopea, tehokas, intensiivinen huolto. Koitetaan pitää alle 5 minuutin. No ei, helkutis. No siellä on vähän, mutta ei se mitään. No niin, mä täytän nää urheilujuomu. Joo. Sitkö mennään? Mennään vaan. Kävellä ja syödä. Joo. Sitten mettään taas. Taas mentiin. Nohan se kävi ketterästi. Varoksa. Noniin. Oota. Mä jäin toiseen oksaan kiinni. Joo. Toista väistää. Morjesta. Se on mitä? Kohta 40. Ja huolto tuoksuu jo melkein. Niin, tässä se päivä eteni. Mitäs se pahtavuomasta tarvit? Varmaan nuo lötköt ja samalla lailla lisää suolaa. Mitä sä mietit tästä, kun me ohitellaan tätä porukkaa nyt aika paljonkin? Siitä mä olen vähän huolissani, että onko meillä ihan liian kova vauhti. Tuntuuko se susta liian kovalta, että sä et pysty ylläpitämään vai? Ei se nyt vielä ole tuntunut, mutta mä luulen, että seurakauttion jälkeen voi olla kyllä aikamoisia vaikeuksia saada konetta käyntiin. Ja tuossa niin näitä oikein herrat, niin kun etureidet on antanut periksi, niin tää laskeminen on aika perseestä. Seurakautio on, jos sais vielä reidet suht inhimillisessä elossa. Niin Älkää luovuttako siis älkää helvetis luovuttako. just ennen Peurakaltio on se kaikista vittumaisin alamäki. Niin sen vaikka pyörii alas, niin sen jälkeen Peurakaltiosta lähtee hyvä paana. Et ei missään nimessä Peurakaltioon jää homma. Kävikö sä tekemään pari kertaa se alamäkivedot? Kävin. Joo. Joo, Ja tuli reidet kipeäksi. tuli. Ja mä tein ekalla kerralla siitä laasua ja sitten toisella kerralla mä tein sitä, mikä menee oikealta. Onko se Joo. nyt karhu, missä pystyy niinku sitten paukuttaa melkein koko matka. Ja sit tulee reidet kipeäksi, mutta ne ei tuu enää muutaman reenikerran jälkeen kipeäksi. Et se suojavaikutus sit säilyy jonkun 6 viikkoa, että se voi myös niinku, joku aloittaa 8 viikkoa ennen kisaa ja lopettaa jo 3-4 viikkoa ennen kisaa, niin se riittää. Joo. Onko nuorilla miehillä ollut mukava kesäretki? Miten tuli koko sydämestä? Kyllä. Jossain kohtaa tuntui hyvältä idealta. Sen malta ohi. Joo. Kiitoksia. Pahtavuoman huolto tehty. Oltiin 5 minuuttia edellä tavoiteaikaa. Oli tosi paljon porukkaa tuo huollossa. Mitä veikkaat, paljon siellä oli väkeä?
30 ei koko ajan valu lisää. Ihan hämmästyttävää, miten paljon tuolla on porukkaa. Vähän on semmoista pientä, sanoisinko, yleisväsymystä havaittavissa. Ei vielä semmoista, mikä nyt vaikuttaisi tähän varsinaiseen matkavauhtiin, mutta matka jatkuu nyt kohti puolivälin Grovea, eli Peurakaltio, minne olisi 10. Ja siellä sitten on budjetoitu isompi huolto, että syödään ja katsotaan vähän, missä kunnossa varusteet on ja miehet on. no, mutta nyt on se hyvä juttu, että kun kenkät ei kastunut, niin voi pitää ne varmaan jalas koko ajan. Ja yhtä hymyä on siellä väki. Todellakin. Siellä jo Peurakaltion kellot kilkattaa, eli kohta päästään syömään. Vähän pidempi tauko ja varustehuolto ja suunnitelman mukaan edetään. Jyrkät alamäet on selätetty ja aika paljon ihmisillä teki pahaa siinä. Voi myötä elää sitä kipua, mikä on, kun etureidet ei enää tee yhteistyötä. Miten menee? No mitäs tässä täällä sitä hyvin menee, Jussi on siinä vahvassa kunnossa. Siellä se on nenä edessä, joo. Joo. Mites miehillä menee? Me käveltiin ton keron yli siis ihan reipasta vauhtia. Siltä se rupeaa tuntua. Ai rupeaa tuntuu. Joo. Pitäisi pysyä aikataulussa ja täällä etuillaan. Tää jos nyt saa valita jonkun herkun, mikä on Ylläsjärvellä odottamassa, niin minkälainen herkku olisi niin kuin nyt semmonen, mikä maistuisi? Kyllä se varmaan tommonen ehtaa aito tuore suomalainen hillopossu munkki. Kun vettä ottaa, niin kyllä toi suolahomma pitää tarkkaa pundeeraa, että Kyllä. Ei pelkällä vedellä ei pärjää. Nyt on hiki. käy myöuleen. No, ei tätä kiveä ihan loputtomasti ole. Ai Lapissa. Täällä reitillä. Nää on vissiin uniseksi malli. Meidän toive, haave ja unelma olisi olla Ylläsjärvellä 5. Kisajärjestäjän ennuste on 6 ja katoffi on 7. Ja me mielellään jätettäisiin se pelivara, mitä me on saatu tähän asti ylläpidettyä siihen, että meillä olisi sitten varaa niissä nousuissa, jos ei jalka enää nousekaan. Mutta mielenkiintoiseksi menee ennen kuin loppuu. Kyllä vielä nousee. Mitä sanot, Ville, siitä, kun kerron sulle, että tuo mies sun vieressä on 67-vuotias ja se on samalla matkalla kuin sinä? No, kova kaveri. Ja ensimmäistä kertaa tällä matkalla. Joo. Eihän siinä voiko hattua nostaa, että... Ja samaan perään voi sanoa, että jos itse joskus pääsisi tämmöisille matkoille tuon ikäisenä, niin täytyy sanoa, että on onnistunut Eikö ole pikkusen kova temppu? on. Vuosi sitten oltiin muuten Hetassa yhtä aikaa. Ihailtiin sun videoita, jos muistat. Oli silloin toinen poika mukana. Ai jaa, okei. Oltiin sillä 5-5, ei kun 6-6. Kiitos. Okei, joo. Silloin sä kyllä jätit meidät kuin allikalliolla, kun lähit Joo, kiihdyttää. Nyt ei onnistu. Niin, sehän jää vielä loppuratkaisu nähtäväksi tässä. Niin. Joo. Miten tässä käy?
On tässä joku 30 vielä jäljellä. Niin, vielä kerkii iskee, eikö se ollut se? Joo, iskee. Niin. Mutta tuohon ikäjuttuun, niin sä saat niin paljon hyvityksiä, että mun pitäisi kohta olla jo maalissa. Että on se niin ihan eri luokan teko, jos miettii niin meikäläisen toilailuja. On huima. Siihen nähen, että pystyy tonnikäisenä vetämään ihan tämmöisiä matkoja. Nyt on paukut vähin. On jotakin pielessä noissa meidän ajoissa. Mun kello näyttäisi, että on noin 10:04. Meillä on 1,6 kilsaa huoltoa. Ja meidän ymmärtääkseni piti saapua 5 ja ennuste oli 20:05. Mutta ei tää käy mitenkään järkeä, ei me on voitu voittaa tuntia tossa yhdellä pätkällä. Vissiin vähän meidän valot sammuu kuupasta nyt. Uni maistuisi kyllä. Täytyy pyytää jotain tuoreemmalla päällä kattoon toi, että mikä se tilanne on oikeesti. Pullolla. Mahtavaa. Paitsi että Piit tuli suorasta lähtää ja meni. Silloin on syytä mennä. Sä melit ensin tämän viimeisen. Sä sanoit, että ei mennä kovaa näin ylämäkiin. Mä menen ensin. Sä itse vedit tunnin nopeammin. Me oltiin sillä, että voidaan mennä päikkärille. Ei kun ei voidakaan mennä. Ylläsjärven huolto tehty ja istuttiin vähän pidempään paikallaan kuin mikä oli alunperin tarkoitus ja saatiin hyvät eväät huoltojoukoilta, vähän ruokaa muruvarinnalle ja kahveet, niin jos tästä taas päivä voittaisi. Ja sehän oli siis sillä, että kello oli ihan oikeassa ja saavuttiin hyvissä ajoin, niin oli vähän pelivaraa sitä aikataulussa. Mikäs se on meidän seuraava arpeetti nyt? No niin, nyt pitäisi toi ylläs ylittää korkeimman kautta. Siellä se siintää edessä. Niin semmosia haamukipuja, että ensin oli vasen polvi kipeä ja vähän ajan päästä oli oikea polvi kipeä. Sen jälkeen taisi tulla vasen nilkka kipeäksi. Nyt ei itse asiassa mikään niistä ole kipeä. Sekin on ihan hyvä. Huolto teki tehtävänsä. Joo, eikä ne. Väsyneitähän ne on ja silleen varmaan tukossakin, mutta niin se on semmoista kipua, että olisi jotain sattunut. Joo, nyt jatketaan samaa Kurialasta tekemistä tonne Kellokkaan huoltoon ja sieltä toivottavasti hyvissä ajoin viimeiselle etapille, että saadaan tää show päätökseen joskus. Siinä olisi tässä kohta pieni reikkiä juomaan. Kyllä se käy. Pakko sanoa, että olette vähän tuoreemman näköisiä nyt kun tuolla edessä oltiin, että ihan selvästi oli neste- ja ruokavaje ollut. Kävi vielä tuuri, että kun noustiin ylläs, niin aurinko oli pilvessä. Joo. Saatiin viileessä nousta. Joo. Joko meillä on tivaa? Sun kanssa tivaa. Se loppui 24 tuntia sitten se homma.
Meinasin sanoa, että silloin oli kiva, kun Jesse lähti reissulle, mutta... Joo. Kukaan ei valittanut telkkariohjelmasta, oli lämmin ja mukava. Vaikka sä näet kyllä, kun tuuli käy, niin kyllä vähän tuossa tai kuvakin Niin. Näytetään niitä sitten. Meinasin sanoa, että se ei ole varmaan nyt suuri huolenaihe, että onko saunassa vateja. Saa jalat vatiin, kun ei saa niitä järveä. Olkaa reippaat. Sai elektrolyyttä ja puolisen litraa alikin pitää juotua. Vähän munkkia. Kyllä nyt pitäisi tää loppumatka jaksaa. Ja olohan on paljon parempi kuin edellisessä huollossa ja tosi hyvin syötyä. Jep, eli 23 tunnin maaliaika on vielä mahdollinen, mutta pidetäänkö me tässä kiirettä? Haetaanko parasta aikaa vai mennäänkö vaan maaliin? Mennään kyllä maaliin. Kyllä tää kaikki kova kyllä sattuu tonne jalkapohjiin. Joo, kyllä ne aika hellänä rupeaa olemaan. Tauko paikalla, herrat, vai? Ei muuta kuin rauhakseen ylös. Tämä happi. Jee! No, 100 rikki. siinä se tapahtui sitten. Kyllä. 100 on täytetty. Ensimmäistä kertaa 3 Kyllä. numerolla nyt. Näin on. On tää hienoa, kun keskellä yötä on vielä kannustajia. Niin jo. Olette tullut tänne. Meikäläiselle tajuttoman iso saavutus. Ei tää niin vaan onnistunut. Kyllä tässä on mennyt ihan kaikki, mitä vaan lähtee koneesta irti. Nyt tuntuu kyllä niin kuin siltä, että on jotain tehty tää noin 24 tuntia. Miten varmana pidit maaliin pääsyä ennen kuin lähdettiin reissuun? No hyvin epävarmana, ehkä 50-50. Sitten kun päästiin puolivälin huoltoon, niin kyllä se sitten usko niin vahvistui, että kyllä tää perkulla vielä mennään. Juhani Muhti, lentopallomies ja muutama viime vuoden ajan myös polkujuoksumies. Juhanin poika Jesse lähti Hetasta 160 kilometrille ja odotti isänsä Pallakselta mukaan. Ja yhdessä he ovat taittaneet matkaa. Juhanilla mittarissa 60 vuotta ja pian 100 kilometriä. Sehän meni kevyesti. Meni kevyesti. Nyt on jalat aivan loppu. Kiva oli. Oli. Mä voin kuvitella, mitä tässä tapahtuu, kun sä pääset autoon istumaan ja sit sun pitää nousta sieltä pois.